Kirkko oli tehnyt kaksi semmoista englanninkielistä levyä meille, jotka oli mukaan olevinaan heviä. Ja kun hänen kuitenkin palkanmaksajat oli ravintola, niin ravintolat lakkasi tilaamasta Kirkkaa, koska henkilökunta ei tykännyt, kun se soi niin kovaa se musiikki siellä. Ja Kirkka taas ja soittajat ei suostunut vääntämään nappuloita pienemmälle. Ja Kirkka oli todella niin kuin, ei koskaan ollut niin alhaalla siinä vaiheessa oli. Ei yleisö sitä tiennyt, mutta hänellä ei ollut töitä. Eihän Kirkka halunnut, eikä mekään haluttu mitään karvahumppaa. Se ei ollut sen ihmisen juttu. Me ruvettiin tekemään sitten syksyn säveliä, ajateltiin, että mennään sen kautta, että tehdään hyvä suomalainen kappale. Se syntyi autossa. Yhtäkkiä se rupesi soimaan päässä niin kuin ihan hate to see the sadness in your eyes. Mä olin menossa mökillä ja kirjoitin sen äkkiä ylös. No, Veksi kun kuuli tämän pätkän, kun mä soitin sitä levyyhtiössä pianon kanssa, se sanoi heti, että tämä voittaa syksyn säveli tämä biisi. Ihan varma. Että vaikka ei ollut A-osaakaan vielä, jos sitten vaan jollakin konstilla onnistu ihan täysin tätä tuhoamaan, niin tämä voittaa sen kilpailun. Ja se vaatii, tämä tilanne vaatii sen, että se voittaa sen, koska se on meidän niin kuin semmoinen viimeinen kortti siinä kohtaa, että sitten me oltaisiin oltu aika neuvottomia Kirkan jatkotuotannon suhteen. Silloin puettiin Kirka semmoiseen juttuun. Se oli tosi kaukana siitä, mitä oli edellinen levy ollut, niin kuin kiljuntaa. Ja Kirkkahan oli sitä vastaan, ettei hän ei tämmöistä humppaa rupea tekemään. Ja ihan viimeiseen asti pani Hantti, että ei hän laula tätä biisiä. Ja se ei piti jo olla niin, Kassu sanoi, että nyt sun pitää laulaakin sun tää surun pyyhit sitten. Ja syksyn sävel lähestyi ihan, niin se oli ihan muutaman päivän päästä, niin hoho, niin mä sanon Kassulle, että ei, että tää on ensinnäkin vähän liian korkea mulle, eikä tää on nyt se mun juttu sillä tavalla, että nyt on vaan pakko saada Kirkka tähän mukaan. Ja me pidettiin lyhyt palaveri ja mietittiin, että mitä me tehdään. Kirkka ei nyt tajua, että sen koko oma ura menee solmuun. Ja sitten mä sanoin, että mulla on siihen ihan varma lääke. Tätä ei ole missään koskaan mainittu. Soitin Kirkalle välittömästi, että tuu käymään täällä uudelleen. Täällä on sulle 30 000 markan stipendi, jos sä otat osaa tuohon kilpailuun. Muuta sun ei tarvitse tehdä, eikä jatkaa sen jälkeen. Mutta että sitten kun siitä tuli semmoinen, mikä sitä tuli, niin Kirkahan jatkoi mukisematta. Ja oli sitä mieltä, että hänhän sen keksi, että sitä on tehtävä reggae. Se on ihan sallittua. Ja hän on ihan vilpittömästi voinut niin uskoakin. Mä puhuisin niin kuin kokeilemaan sitä. Mä sanoin, että nyt vaan tule tänne studiolle, että me voidaan jäädä niin kuin tähän. Että tulehan kuuntelemaan nyt tää kuitenkin. Ja se kuunteli sen siellä ja joo, kyllä. No, me sitä sanottiin, että onhan tää nyt hyvä. Mutta ei kamaan, että voiko sitä nyt? Mä oon tehnyt kaksi tommoista levyä. Se vaan mietti sitä, että ne on niin oot tehnyt. Ja sillä selvää, että ne on ollut ja mennyt ja nyt avataan, käännetään uusi sivu kirjassa, että otapa nyt se teksti ja meepä laulamaan, kun se sitä siinä lauleskeli mukana. Mä menen sinne mikrofonin taakse ja sanon äänettäjälle näytin, että laitahan se sihti ja sinne pystyyn. No mä nyt käyn kokeilemassa ja no niin ja niin. Ja sitten luurit päähän ja sitten se lauloi sen ja yksi otto. Ja tuli sen äänittämään. Sinä sanoi, että tämä on itse asiassa, tämä tuntuu aika kivalta kyllä. Että, joo, niin. Että jo, koska me lauletaan tämä lopullinen versio, mutta ei enää koskaan. Että sä oot jo laulanut lopullisen version. Unen harsopiirteet luo ja hämärtää. Olet siinä hetken lämpö hämyyn jää. Semmoinen reggae, lievä härmä reggae, niin se ei ollut rockia.
Et sen tyyppisiä lauluja oli suomalaiset ennenkin ottanut vastaan ja sillä tavalla sovitettuina. Sitten se melodia, joka oli mollissa, se oli niin surunvoittoisen. Ja kun siihen tehtiin teksti, joka on vähän ilmassa oleva, jokainen kuvitelkoon sen, miten haluaa. Että siinähän tavallaan, tai minä ajattelin, että, ja tein sen niin, että sen varmaan fiksumpi huomaakin, että se on kuollut se toinen, jonka kanssa tässä seurustellaan. Mutta että kun ihminen todella toivoo, niin hän kuulee sen äänen. Niin kuin moni ihminen sanoo, että mun leski, että mun mieheni vielä puhuu mulla ja niin edelleen. Ja se aihe meni tuommoiseen keski-ikäiseen naiseen, jolla on ollut juoppomies ja kadonnut maailman tuuli, niin se meni kuin veitsi sulaa voi. Ja koko se kirkka linja, mitä me jatkettiin, että sinähän mentiin koko se hellyinen anatomia, ota minut lähellesi ja pidä kädestäkin ja vie peiton alle. Ja, että se oli tälle samalle ikäluokalle, eli siis tuommoiselle, jos ajatellaan keski-ikäinen työelämässä oleva nainen, niin silloin voi olla herkunnimmoinen hellyinen tarve, joka ei toteudu eikä täytyy enää kotielämässä. Me iskettiin suureen enemmistöön. Elämänsä pettyneisiin naisiin. Tai elämänsä vaan miehiinsä pettyneisiin naisiin. Tai ne kadottaneisiin. Sä sun pyyhit silmistäni pois. Kuin totta olla kaunis uni pois. Mä kesken kiireen hellän hymyn nään, vain siksi vielä uskon elämään. Ja jos sitä kappaletta oikeastaan kuuntelee tänä päivänäkin, niin siinä kuulee musta just kaiken sen, mikä pitää olla uskottavassa esityksessä. Ja se on se, miten kirkka tulkitsee se, minkä tunteen se saavuttaa. Tule vielä kerran aamussa rastaa. Anna mulle voimaa kestää tulevaan. Jätä vielä päivään lämpö tämän yön. Että jälleen kestää jälleen arjen yön. Kirkas, kun hän laulaa näitä biisejä, niin niissähän on kyllä kuitenkin sen romanttisimmissakin biiseissä, niin vaikka se on iskemä, niin kyllähän se on semmoinen pieni eläimellisyys kuitenkin siinä soundissa ja siinä, niin kuin vaikka ei hän huuda, niin siinä on kuitenkin meininkiä.